Me ollaan nyt tekemässä tämmöistä vanhemman rivitaloasunnon keittiön kattoa, ja tää on ihan tyypillistä, että nämä on siihen aikaan tehty silleen, että noi kattoruoteet on vanhaa betonilautaa. Niitä ei sieltä tarvitse poistaa, eikä niihin tarvitse mitään tehdä, jos ne on vaan suorat, eli päästään silloin asentamaan suoraan tätä kattomateriaalia siihen päälle. Vaatupassilla kannattaa vähän katsoa tuota katon suoruutta, että se on tarpeeksi suora. Täällä meidän ei mitään toimenpiteitä tarvitse tehdä, eli me päästään suoraan asentamaan näihin vanhojen ruoteiden päälle tätä kattomateriaalia. Sen jälkeen kannattaa mittailla vähän tätä huonetta ristiin rastiin ja suunnitella ja laskea se paneeli etenemään ja se paneelijako oikein, ettei sitten mihinkään reunaan tulisi semmosia pieniä suikaleita. Tää levyn työstäminen on aika helppoa, eli se saadaan leikattua perusmattopuukolla ja linjarilla. Leikataan semmonen viilto siihen ja sen jälkeen naksautetaan se nätisti tuosta halki ja sitten mattopuukolla vähän sitten siistitään vielä sitä reunaa, mutta se pitää aina tehdä toi leikkaus tästä niin sanotusti julkisivupinnasta. Ja sitten jos jotain reikiä joudutaan tekemään, niin kotelo terällä poralla saadaan tehtyä aika siistejä pyöreitä reikiä siihen aikaiseksi. Meillä tämä jako meni silleen, että me joudutaan tuolta aloituksesta ottamaan noin 5 sentin suikalle pois ja lähteä sitten sen levyisellä palalla liikkeelle. Me ammutaan sinne värilangalla suora linja, koska tämä huone on niin pitkä, että me saadaan sinne varmasti suora lähtö aikaiseksi. Ja aina kun on puupohjaisesta tuotteesta kyse, niin kannattaa sinne pieni elämisrako jättää, vaikka tämä ei nyt näistä ilmansuhteellisista kosteuksista hirveästi eläkään. Tämä paneeli asennetaan silleen, että tämä etenee aina tämä naaraspontti edellä ja se kiinnitetään myöskin tästä naaraspontin huulesta. Ja tämä kiinnitys on aika näppärä, siihen riittää tuommoinen ihan perusrakennusnito ja meillä on siinä 14-milliset niitit, millä me ammutaan joka ruoteen kohdalla 2-3 niitillä se kiinni ja se pitää tietenkin katsoa, että se ei uppoa sinne liian syvälle. Eli just kun se jää tuohon pontin pintaan silleen siististi, niin silloin se on oikeaoppinen kiinnitys. Tuolta seinän vierestä meillä tulee sen verran pienet listat tänne, että me ammuttiin viimeistelynaulaimella se kiinni sieltä, mutta ihan hyvin voisi pienillä ruuveillakin sen sieltä kiinnittää, niin silloin se jää listan alle nätisti piiloon. Täällä meidän ei tarvinnut tätä kattoa alkaa uudestaan koolaamaan, niin me asennettiin tämä ristiin näihin ruoteisiin nähden, mutta silloin jos lähdetään sitä koolaamaan tätä kattoa uudelleen, niin silloin koolausjako on 28 senttiä ja silloin tämä paneeli asennetaan samansuuntaisesti, mitä se koolausjako on ollut, koska se tulee silloin aina se ruode tähän pontin kohdalle ja silloin se kiinnitetään noilla samoilla niiteillä 10 sentin välein tästä naaraspontista kiinni. Koska tämä levy on ympäri pontattua, niin tässä on hukkaprosentti tosi pieni. Ja meillä on nyt ideana se, että me lähdetään asentamaan tätä tänne tämmöisellä porrastavalla sekakuvioinnilla. Eli idea on se, että lähdetään täydellä palasella ja aina se, mikä tuolta lopetuksesta jää, niin sillä sitten aloitetaan seuraava rivi, niin silloin me saadaan aika näppärästi tämä katto tässä etenemään. Tämän levyn huokosuuden ansiostahan tällä saadaan parannettua myöskin tämän huoneen akustiikkaa, eli saa pikkasen sitä huoneen kaikua pois. Tämän pinnotteen ansiosta tätä pystytään nihkeellä rätillä pyyhkimään, eli jos siihen jotain likaa tulee, niin kevyesti sitä pystytään sillä sitten putsaamaan. Ja jos se nyt jostain syystä haluaisi huoltomaalata tai vaihtaa sen pinnan väriä, niin sekin myös onnistuu. Ainahan vanhan katon pintamateriaalia ei tarvitse purkaa pois silloin, jos se on suora se katto, niin tähän pystytään asentamaan esimerkiksi vanhan tummentuneen mäntypaneelin päälle ihan tuolla nitomistekniikalla kiinni.